Hei, mä olen Tommi Rantamäki ja mä olen toiminut ammattinäyttelijänä yli 20 vuotta. Ja samalla mä olen toiminut vuorovaikutus- ja esiintymisvalmentajana ylimmälle johdolle ja johtoryhmille. Ja kokemuksesta voin sanoa, että paraskaan visio tai nerokkainkaan innovaatio ei tuota tuloksia ilman, että sä saat ihmisten huomion ja viestisi välittymään. Tehokas viestintä on johtamisen tärkein toiminto ja henkilökohtainen taitolaji. Selkeys, aitous ja tunne on ne viestinnän 3 kivijalkaa, jotka saa sun esiintymisen erottumaan ja tehokkaan johtamisen tulemaan esiin. Me Momentiksella ollaan johtamisen kehittämisen valmennustalo. Ja me saamme sinun johtamisen näkymään ja tuottamaan tuloksia. Miten sinä haluat sinun viestisi välittyvän?